Miittipäivä ja meno näyttää tältä. Voi jumalauta. No niin, se rupee manki olemaan iskussa. Miittiin 15,5 tuntia. Se olisi eka pyörä kunnossa. Niin sitten No niin, vitun paskanaamat. Mä oonkin first starttia. Kannattaa varmaan virrat laittaa päälle. Jumalauta lähti laakista. Vähän ropeltaa. Kylmä kone. The next day. Miittipäivä. Tässä ruvetaan kohta survoon tonne aloituspaikalle. Jimikin sai kotarin iskuun. Hemmin kanssa vähän ongelmaa, mutta hyvä tulee. Aivan valtava maasan yöelämä. Taas energisyydessään eteeni aukeaa. Pari sammunutta, pari uupunutta ja tossa vapauden patsaan edessä tapellaan. Aamulla krapula ja kisälli kirsi ja remonttireiskat telkkarissa. Paskahuusia rakentaa. On niin saatana tylsää, että ihan sama vaikka pitäis juustohöylällä itsaria pakertaa. Ja töistä nyt ei oo hajuakaan. Mitä se on, tuskin muistakaan. Samat liemet sotketaan. Mihin ne kaverit painelikaan? Mä vaatallaan ristikaraittia, kossupullon sekoitan spraittia. Yks vitu hailee, mikä ottaa, ei vois vähempää kiinnostaa. Mä vaatallaan ristikaraittia, kossupullon sekoitan spraittia. Yks vitu hailee, mikä ottaa, ei vois vähempää kiinnostaa. Kämppä lähtee alta yli huomenna. Ne lupas vaikka kirveen kanssa ulos hakea. Ei kai fiilinkiäkään tän ylemmäksi saa, kun vierastessakin pöksy paskantaa. Ja töistä nyt ei oo hajuakaan. Mitä se on, tuskin muistakaan.
muisto on ja rantabaarissa soi ja soi ja soi. Hei! Tunkinen pitäkää hei. Malja nousee vapaudelle, nyt tai ei koskaan baby.